No niin, Itsemurhahyppy. älä nyt. No niin. Tää on siis toi 6. osa. Niin, tällä kertaa tässä, niin, meillä oli pientä säätöä, niin mä näin sitä ja me painattiin tämmöiseen paikkaan. Niin ei ollut pelattu yhtään, mä olin vaan tossa ihan leppo, että mietin dilttiä, kun mä ainakaan nähnyt niin ihan samassa kohtaa olla. Anna mulle jotain kamaa, kun mulla ei mitään. Mitä kamaa? Eikö sulla mitään? Niin kuin mähän kuolin silloin viime. Kuolitko? Joo. Onko sulla noin hyvää kamaa? Tuossa on vähän rottiflessiä, se on hyvä. 2 ruutia, 1 lankaa. Oikeesti. No ei mullakaan oo mitään ironia kuin joku 5 vähän. No anna tähän ne. Anna tää ennen ne ironi tossa mä kerran näitä 5. Mä pöllinen muuta. Kun sä muuten anna. Tuossa on kaikki mun ironit, että olet tyytyväinen. Onko se puuta? Häh? Onko sulla puuta? Oh, tossa on 16. Onko sulla työpöytää? On. Anna, heitä tohon se. No en heitä, kun sä voit tehdä itse puusta. No kun on turha tehdä mitään. Hei, tehdään talo tähän nyt. Tehdään tähän nyt semmonen luolatalo. Anna mulle hakku, niin mä teen sen talon. Ei mulla ole 2 hakkua. Anna 1 mulle, mä annan siis... Tee itse hakkua. Et voi antaa työpöytää mulle. Tai laittaa tuohon maahan, että mä voin väittää sitä. Eihän mä teen ensin tähän tämmönen. Sit mä laitan. Mä ois halunnut tehdä hienon talon. Tehdään tähän meidän koko ajan talo. Tää on siisti paikka. Ei oikeesti. Joo, tästä tulee siisti. Ei. Mä oon hullun siisti paikka. Kato, kun me lähdetään täältä talosta, niin voidaan hypätä tänne järveen. Laitatko sen työpöydän nyt sinne? Et tehdä. Ei, kun en mä halua asua missään tuolla. No olla nyt... Laitan paljon. Oot sä oikeesti ihan asua? Sitten aikaa mä craftaa. Ei me järppänä asu. Mä craftaa vaan mun kaikki tarpeet. 5 just riittää. Mä saan niille miekan ja hakkuun. Mulla on toi juttu tässä. No niin. Tää on nuolasta värvi. Niin me lähdetään. Sä se yhden servun, missä sinä ja Santtu Miksu olit? Mikä? Joku servu. Se oli se järven rannalla, sit mä yritin löytää sitä ja sit mä ikinä löydetty sitä, kun sä tulit hakemaan sitä. Mä en ikinä päässyt sinne. Tehdään vähän samanlainen talo. Se on soihtuja. En mä muista sitä paikkaa. Ai Juiscraftissa. Ei. En mä muista mitä se servo on. Mennään maalle ja sitten me tullaan ylös, niin me löydetään uusi paikka varmaan. No niin, saisis mä hakata sen blokkiin. Mä oon nyt samoissa luolissa, että pisteekö sitä. Koska ei soittuja. Ettii paljon hiippiä. Mihin sä lähit? Tekemään mä näen jonkun tyypin. Sä olet sinne. Vai lähdet tekee taloa? No minä teen. Mä oon master-talon tekijä. Ja oikeesti mä oon MC Master PvP. Niin hemmettiin sä lähit. Lähdetään kauas pois. Sinne missä on ihan kauhean lämmin. Mä veikkaan, että täällä on aika lämmin. Taittu löytää toista paikkaa, koska jos olisi enemmän lämmin. Minne hemmettiin sä lähit? Jonnekin. Lähit jonnekin kauas, jonnekin niitylle. No, en mä nyt liiku minnekään. Täällä onkin ihan sairaasti tää servu. Mä en pidä yhtään tästä. Mulla ei olekaan yhtään, vaikka mä kuvaan sen.
Ja mä haluaisin löytää sut. Meidän pitää tehdä talo. Ui, tässä löytyy hieno rantapaikka talolla. Ei me tehdä viidakkoa. Täällä on ihan liikaa muitakin taloja. Ihan varmaan Kriekalla. No, tuu tänne. Täällä on... Ei me tehdä viidakkoa. No, ei tää on viidakkoa. Eikö? Ei, tää on Onko niin. siellä lähellä muita taloja? En mä näe. No tässä lähellä on viidakos. lähellä taloja. No, tuu tänne. Lähdetään täältä matkustamaan tonne poispäin. Missä sä oot? TPA. Missä oot? Et sä taaskaan näe mua? Mutta tuu tänne. Mutta miksi sä lähit jonnekin kauas, kun nyt piti TPA? Mä haluaisin lähettää tekemään Oi, talo. no mä näen sut. Nyt. Ja no mennään tonne päin. Tonne niittyä. No kun mä en halua tehdä semmonen, missä on lähellä taloja. Me mennään tänne suuntaan, koska täällä ei näy taloja. Koko ajan me ollaan etsimässä semmoista paikkaa. Täällä ei näe taloja. Ui, Teemu soittaa. Hylkää. Tällainen luolasto. Täällä. Onko täällä mitään materiaaleja? Älä nyt Teemu soita, kun me tehdään videota. No niinpä. Mä voisin käydä kohta tätä. Okei, laittaa sille skipäset kuvaan videoa. Ai ei oo lähellä talo. Tossahan on ihan hieno talo. Täällä on joku ihan varmaan joku ruotsalainen. Är inte så bra. No, lähdetään tonne suuntaan. Mistä voitin tietää, että siellä on talo? Tuolla näen. näyttää olevan ihan tyhjää. Ja mistä sä tiesit silloin, kun me lähdettiin viidekosta tänne juokseen, että taloja? Mistä tiedät, missä suunnassa ei tule olemaan taloja, vaikka se menisi 600 000 metriä? Tapaan tästä meille vähän ruokaa. Täällä näyttää olevan aika tyhjä. Hän näyttää tosi tyhjältä. Nyt tuli metikka. Voi saakeli. Oi, nyt löytyy kesämetikka ja sitten sitä ei saa nyt olla rakennus. Täällä ole paikkaa, jossa ei olisi lähellä rakennusta. Joku on tehnyt tähän merkin ja mä oon niin ilkeä, että mä rikoon sen. Nyt sitä on kummakin paikka, jossa taloja on lähellä. Salainen luolastopaikka. Vähän mä löysin hieno talo. Tänään myös mikä on. Ihan ruma. Mä hienoja on kyllä, mutta... Tässä oli paskaa ruokaa. Pistä nyt tälleen, että jouduu... Että pistä joku killershykydok. Joku tommonen. Pistä nyt ton kissan nimeksi. Se ei oo mikään koira. No. Ui, täällä on mukavasti puuta. Täällä on, Mä menen täällä on kiva mettä. Tuu tänne, täällä on kiva mettä. Täällä on kissa täällä metsässä. Sulla on mitään sille annettavaa? Kissalle. Siis siemenistä. Ei tykkää siemenistä. No niin, tuu tänne mettään. Täällä on toinenkin. Toinen samanlainen. Missä sä oot? TPA. En mä jaksa.
Miksi mä